Meillä on Suomessa monia asioita todella hyviä. Paremmin kuin mitä julkisesta keskustelusta voidaan päätellä. Mutta meillä on myös asioita, joihin täytyy kiinnittää huomiota ja parantaa. Syrjäytyminen näkyy mun työssäni siinä, että syrjäytymisestä seuraa onnettomuuksia ja syrjäytymisestä seuraa rikollisuutta. Syrjäytymisen taustalla on se, että ihmisellä ei ole asiat hyviä, hän ei koe kuuluvansa johonkin. Merkittävä juttu syrjäytymisen taustalla on se, että lasten kotiolot joissain perheissä ovat aivan sekaisin. Jos muksut joutuvat kasvamaan oman onnensa nojassa, niin silloin ei paljoa matematiikan tehtävät ole mielessä, jos täytyy miettiä, mistä saa seuraavan ruoan. Perheiden tukeminen siinä, että vanhemmat jaksavat, osaavat ja pystyvät hoitamaan oman kasvatustehtävänsä, on hirmuisen tärkeää. Monissa perheissä siitä olisi valtavasti apua, jos saisi käytännön apua aivan tavallisten asioiden hoitamiseen. Kaupassa käyntiin, ruoanlaittoon, siivoamiseen, pyykinpesemiseen, siihen, että arki sujuu. Meille jokaiselle on tärkeää se, että me koemme tulevamme hyväksytyksi, se, että me koemme kuuluvamme johonkin. Jos putoaa pois porukasta, tulee olo, että ollaan ulkopuolisia. Se on omiaan radikalisoimaan ja aiheuttamaan sitä, että käyttäytyy hyvin epäsuotavalla tavalla. Se on aika paljon meistä jokaisesta kiinni. Työnnämmekö toiset ulos vai otammeko mukaan porukoihin? Tämä sama pätee niin kantasuomalaisiin kuin tänne muualta muuttaneisiinkin.